27. päivä huhtikuuta 2019. Mä olen ollut kovasti puutarhatöissä. Tulin tänne vähän katsomaan näitä materiaaleja. Mä yritän nyt muuten pistää vähän tuota ääntä hiukan hiljemmalle, mitä se mulla yleensä on ollut. Katsotaan nyt, mitä täältä löytyy. Täällä on ensinnäkin totta kai TT. Ankaran pahoja tietoja. Tutkijat onnistuneet muodostamaan puhetta aivojen signaaleista. Tässä sanotaan, että 70% todennäköisesti. Tämä on julkaistu nyt 26.4.2019. Tutkijat ovat onnistuneet kääntämään aivojen signaalia puheeksi kalifornialaisen San Francisco yliopiston tutkijoiden mukaan. Nyt on päästy siihen, että signaalista voidaan tuottaa ymmärrettävää lausetta, kun aiemmin menetelmä rajoittuu yksittäisiin tavoihin. No niin. Nyt on itse asiassa jo toukokuun ensimmäinen päivä. Eli mennään vappua. Tuossa on multa kovasti pyydetty, että tekisin tästä hiilidioksidijutusta jonkunmoista artikkeli. Ja mulla on vähän vihjasti, että ota tuosta myytinkertojista pieni pätkä. Tämä on yksi kohta, mikä mun kilahti oikein niin kuin kunnolla. Mä näytän sitä nyt pätkiä teille. Tämä on tämä video. Ilmastonmuutos 3.0 hiilidioksidin synnestä suurin. Tässä on kohdassa, mennään tosta kohtaan. Katsotaan pieni pätkä, kun se kaveri selittää. Tämä on hyvin kiinnostava yksityiskohta. Hiilidioksidimäärän tuplaantuminen aiheuttaa tietyn lämpenemisen. Esimerkiksi voimme olettaa, että ilmakehässä hiilidioksidipitoisuus olisi 200 miljoonasosaa. Sen noustessa 200 osalla tai tuplaantuessa lämpötila nousee 1 asteella. Tämä on vielä aika selvää. Eli tuplautuminen nostaa 1 asteella. Tämä on vielä ihan järkenkäypä, mutta se seuraava juttu, mitä tuohon nyt selitetään, niin tämä on todella mielenkiintoista. Ja homma jatkuu. Tutkimusraportissa kerrottiin tiedelehtiin Naturessa. Miksi tämä on paha juttu? Tämä on paha juttu siinä, että nyt kyetään vakoilemaan poliisitoimin suora ihmisten aivotoiminnassa, vaikka ihmiset sanoo eikä puhu, mitä pelkä ajatus pystytään kontrolloimaan. Ibrahim Viassa tästä varoitti juuri. Eli tästä luodaan niin tiukka poliisikontrolli, että ennen kuin sä olet, niin kuin Ibrahim sanoi, että ennen kuin sinä olet edes itse tietoinen, että sä suunnittelet jonkun niin sanotun varkauden, niin sulla jo poliisitoimin pidättämä. Eli kotikoneisiin pistetään tämmöinen jatkuva, vähän niin kuin tietokoneen kamera tai mikrofoni, niin tämmöinen jatkuva tämmöinen aivodata-seurantajärjestelmä, millä katsotaan sun ajatukset. Todella helvetilliseksi menossa koko maailman meno. Toinen uutinen. Tämä on totta kai myöskin TT:ssä. Tämä on julkaistu myös 26.4. Norja irtautuu ydinvoimasta, tutkimusreaktori suljetaan. Tämä on musertava siinä mielessä, että Norja virallisen liturgian mukaan ei edes omista ydinvoimaloita. Siellä on nyt sitten kuitenkin todellisuudessa muun muassa Obama pakotti Norjan tekemään thorium-testejä ja kokeita siellä Norjan reaktorissa. Ja nyt sanotaan, että ne kokeet epäonnistuivat vain totaalisesti ja se reaktori tuhoutui niin, että se on pakko sulkea. Siis huomakka. Mutta tässä uutisessa tietenkään puhutaan mitään tästä todellisesta taustasta. Norja joutui NATO-maana toteamaan se, että heidän täytyy totella amerikkalaisia paskoja näissä asioissa. Erityisen ominaisuutensa takia seuraava 1 asteen nousu ei tapahdu 200 osan nousun perusteella, vaan siihen vaaditaan jälleen tuplaantuminen. Määrän nostossa 800. Tämä on kova juttu. Eli se on logaritminen se käyrä. Se ei ole lineaarinen, tasaisesti kasvava. Tämä on aika yleinen luonnonfraktaali. En edes tarkemmin tiedä, minkä takia tämä menee tämä homma. Tuossa vaan puhutaan jostain hiilidioksidia.
No, katsotaan mitä kaveri esittää. Todella syväluotavaa ja mielenkiintoista tietoa. Siis tämä juuri nimenomaan vesittää tätä käsitystä, että hiilidioksidin nousu vaikuttaisi lineaarisesti. Näinhän se meille esitetään, mutta se ei olekaan näin. Tätä ilmastoherkkyyttä on tutkittu kattavasti edellisen 20 vuoden aikana, ja alkuperäisestä 5-6 asteen herkkyyksestä olemme laskeutuneet noin 1,5 asteen herkkyystasolla. Siis alkuperäisestä 5 asteen herkkyydestä on pudottu 1,5 asteen herkkyyttä. Ja se johtuu juuri tästä käyrän logaritmisuudesta. Se sanotaan suoraan. Norja sulkee lopullisesti Kjellerin tutkimusreaktorin. Vuonna 1951 käyttöön otettu reaktori suljetaan huoltotöitä varten. Viime joulukuussa suljettiin. Nyt maan energiaviranomaiset ovat päättäneet sen lopullisesta sulkemisesta. Ja kattokas mikä tää on. Käytöstä poistamisen arvioidaan maksavan yli 1 miljardi euroa. Yli 1 miljardi euroa. Ja nyt puhutaan tämmöisestä aivan minimaalisen pienestä luokkaa 250 kilowattisesta reaktorista. Ajatelkaa kertautettuna tämä siihen, että mitä maksaa jonkun Olkiluoron voimalan 1600 megawatin reaktorin sulkemisen. Saksassa on todettu jo, että ydinvoimalan sulkeminen maksaa 3-5 kertaa enemmän kuin uuden tekeminen. Nämä on käsittämättömiä hintoja. Ja ihan ohi mennä sanota tässä vaan. Tämä on, mut on kysytty sitä, että minkä takia tämä hiilidioksidihysteria luodaan. Tämä on ihan suora siis ydinvoimateollisuuden kehittämä juttu, millä on totuuden kanssa missään tekemistä. Ja sittenhän juttuhun kuuluu oleellisena hommana se, että koko tämä peruste, millä ydinvoima perustella, että ydinvoimalla ei tuota hiilidioksidia, sekin on myöskin täysin valheellinen, virheellinen valhe. Koska koko ydinvoimateollisuuden näinen hiilidioksidivapaus perustuikin siihen, että ei lasketa lainkaan sitä hiilidioksidin määrää, mitä uraanikaivos ja uraanin jalostaminen aiheuttaa. Sen takia esimerkiksi Talvivaaran uraani 0,02% malmiosta, kun kaivetaan, niin se tarkoittaakin todellisuudessa sitä, että tarvitaan 20 kilowattituntia fossiilidieseliä, jotta saada yksi ainoa kilowattitunti ydinvoimaa aikaiseksi. Ja se energia menee valtaosalta, se menee uraanikaivoksille valtavissa dumpereissa ja kemiallisten polttojen räjähteiden käytössä. Ennen kaikkea se menee sitten tuolla uraanin rikastusprosessissa, missä uraani 235 pitoisuus suhteessa uraani 238 nostetaan moninkertaiseksi. Luonnon 0,71 tonne esimerkiksi 4,5%. Siinä menee valtavasti hiilidioksidi tuottavaa fossiilidieselpolttoa myöskin. Kaveri on, mä olen huomannut tämän myytin kertoa, tämä on yksi tämä hetki näistä koko Suomen tupeen näistä niin kuin kuningasajatuksen levittäjistä. Hän on niin kuin ihan huippunimi ja hän nimenomaan katsoo asia hyvin syvällisesti. Siellä on valtavan paljon kiinnostavia juttuja ja aina semmoinen poikkeava näkemys näihin tusinatuotantoihin. Mennään eteenpäin. Ja sitten se sanotaan myöskin, katsokaa, tämä on tärkeä kanssa. Norjassa oli toinenkin tutkimuskäytössä oleva reaktori maassa kaakkoisosassa Haldenissa. Yli 60 vuotta käytössä ollut reaktori suljettiin viime kesäkuussa. Siis jatkuvasti reaktoreja pistetään alas ja jäihin ja pois käytöstä, kun niiden tuhovaikutukset ja haitallisuus on todettu. Eli kyllä ydinvoimateollisuudella menee todella synkästi. Kaikki tutkimustoiminta ja jälleenkehitys lopetetaan. Eli tämä on juuri nimenomaan sen takia äärettömän tärkeää, että tässä nimenomaan todetaan tämän Amerikan testin epäonnistuminen, thoriumpolttolaitteiden epäonnistuminen
Eli kokeet annoivat niin huonoja tuloksia, että ei edes haluta jatkaa. Ja nimenomaan kokeet ja seurauksena reaktori tuhoutui ja alkoi vuotamaan niin täydellisesti ja niin totaalisesti ympäristönsä tuhoten, että siihen meni yli miljardi pelkkä puhdistamiseen. Aivan uskomaton tilanne. Ja sitä huolimatta tuolla valitellaan koko ajan toorimon tulevaisuutta ja muuta paskaa. No, sehän ei tietenkään ole. Ja tämä on taas yksi valtava iso niittisi arkku. Just sen takia, että oli niitä Obaman amerikkalaisten projekteja. Ja mennäs muuten eteenpäin. Katsotaan tuolta vielä. Pieni jatko tuohon äskeiseen. Hiilidioksidin rooli on siis alkuperäisessä mallissa ollut moninkertaisesti liioiteltu. Moninkertaisesti liioiteltu. Koko tämä niin sanottu ilmastohysteria luominen perustuu siis täysin harkittuun, ydinvoimateollisuuden harkittuun vilpillisyyteen, millä on vaan pyritty koko ajan myymään ydinvoimaa. Muuten kannattamatonta ja vaarallista ydinvoimaa ihmisille ikään kuin pakko myymään. Teidän on niin vaan pakko hyväksyä tämä vaarallinen ydinvoima, jotta ei hiilidioksidi tule ja tapa. Näinhän se meille esitetään. Ja mennään eteenpäin. Aika monta kiinnostaa nämä faktat. Katsotaan, mitä tämmöinen tieteellinen julkaisu on itse asiassa ilmoittanut tästä IPCC. Mallista. Tänä eräs tärkeä tutkimus julkaistiin Nicholas Lewisin sekä Judith Carin toimesta. Tämä julkaisu on yksi perusteellisimmistä ilmastoherkkyyttä käsittelevistä tutkimuksista, minkä lopputulema on, että IPCC:n käyttämät ilmastomallit näyttävät lämpenemisen kaksinkertaisena verrattuna realiteettiin. Näyttävät siis kaksinkertaisena verrattuna realiteetteihin. Näin niitä ydinvoimaloita myyren ja pakko tyrkytetään. Se on näin yksinkertaista. Kyllä ne on. Ja tämä on koko ajan tiedetty, kun näitä on luotu näitä hysteriöitä. Ja mennään eteenpäin. No meitä sitten hemmetin paljon kiinnostaa tämä juttu, että mihin se sitten tämä niin sanottu kuumeneminen todellisuudessa perustuu, jos ei se perustukaan hiilidioksidiin. Katsokaa, mitä tämä tutkimus sanoo siitä. Realiteetti. Ilmakehämme kasvihuonekaasuista suurin osa koostuu vesihöyrystä. Tämän prosentuaalinen osuus on jopa 80 ja volyymiltaan lähdellä 90. On arvioitu, että vesihöyryn ja pilvien vaikutus kasvihuoneilmiöön on hieman alle 80%, siinä missä hiilidioksidi vastaa noin 15%. Miten on siis mahdollista, että tämä määrältään pieni kasvihuone kattaa? Siis ydinvoimalat aktivoi veteen tritiumia ja deuteriumia, ja kun se kuumenee, niin se leijailee pysyvästi meidän ilmakehässä ja lämmittää sitä. Eli ydinvoimaloiden tämä tulikuumat, virittyneet tritium ja deuterium on tässä oleellinen osa. Ja totta kai siellä on sitten mukana ydinvoimaloiden lauhdevedet ja muu kaikki paska, mikä se sitten niin nousee tuonne noin. Tämä on järkyttävän hyvä tietolähde tämä tosiaan, tämä myytin kertoo. Katsokaa, mitä he kertovat tästä, että missä hiilidioksidi on perässä. Määrästä noin 3% on ihmisen tuottama. Mitäs vielä uudistus? Olemme ylittäneet 400 miljoonasosan rajan ilmakehän hiilidioksidipitoisuudessa. Tästä määrästä noin 3% on ihmisen tuottama. Loput 97 syntyvät luonnollisin keinoin. Jotta me voisimme antaa kaasulle niin suuren roolin kuin mikä sille on kirjoitettu, meidän järjestelmämme tulisi olla äärimmäisen herkkä pienillekin muutoksille, sen ratsastaessa ikuisen kliimaksin huipulla, odottaen muutosta ja sen jälkeen dramaattista reagointia.
Samoin kuten aikaisemmissa videoissa olen painottanut. Otetaanpas tämmönen pikkunen demopätkä tähän, missä kiinteä aine muuttuu kaasuksi, eli ionisoituu. Käytössä on nyt tämmönen, katsotaan saadaanko me siitä nyt zoomattu. Millä tavalla tää homma pelaa. Hiukan ongelmia. Ei oikein saisi huuttua. Tässä on aika hyvä kohta, niin. Ei se. Ei. Että. Toukokuun 14. päivä, eli toukokuun puoliväli. Kesä jo ihan kukkeimmillaan. Ja katsokaas, mitä kasvihuoneilmiö näyttää. Tämä on aivan reaaliaikainen tilanne. Eli siellä on asteen verran pakkasta ja kello on 2:30 yöllä. Aivan mielipuolinen tilanne. Puhutaan niin kuin kasvihuoneilmiöistä ja ilmastolämpenemisestä. Tosiasia on se, että puolta vuotta ei ole satanut tipan tippa ja ydinaavikoituva maailma jäätyy käsiin. Ei, tässä on jo monta kesää mennyt niin, että kesä ei tule lainkaan ja taas kerran näyttää käyvä sillä, että kesä ei tule lainkaan. Tämä on ihan uskomaton tilanne. Kasko ei vielä lunt tule. No ei tietenkään se voi lunt tulla, kun kerran se on ydinaavikoituminen. Eihän vettä tule. Aina hullummaksi menee. Uskomaton, mitä ydinvoima aiheuttaa ihmiskunnan. Mennään eteenpäin.